Voitteko uskoa, mitä tapahtui? Siis olin tossa noin ihan... Tulin kotiin ja ei olla vähän aikaa kotona, mulla oli nälkä. Sitten ovikello soi. Ja siellä meni avaamaan se oven, että se varmaan kuin naapurissa, mutta meni sitten avaamaan se oven. Ja sieltä tuommoinen laitos sinne oven taakse. Tuli kyllä tosi tarpeeseen. Kiitos vaan lahjoittaneelle. Tiedätte varmasti, kuka oot. Koska näissä videoissa on yleensä jotain musaesittelyä aina ollut, niin tässä on tämmönen kuin Susiunto. Susiunto. Puheluja pimeältä puolelta. Sitten on paljon tähän semmoisia nitoja ja kolme niittiä. Mitäkö se merkitsee? Siellä on tossa on tommosia biisejä kuin Numerot jo hai ja Vaihtoehtoja itse tuhoon ja Parempi elämä. Salaman nielaisut. Sitten on Halkaistu sana elämää avannossa. Ainutlaatuinen tragedia. Vaarallinen koe. Kadotukset pelkotiloista, loppuselvitys ja sen niminen kappale vielä kuin, että aaveet jupisivat rypsipellossa. Joo, mutta siellä on Jussi Lehtisalo ja Rane Liimakka ja Janne Mäkiturja soittanut kitaraa ja vokaalia ja passoa ja orgaania ja rumpua, että kaikenlaista sitä on soitettu. Ja ääniä tullut levylle, se on kahvikuppi. Kahvit, mä en kyllä itse juo kahvia. Mut niin, asiaa ei siitä sen enempää niin kuin sanotaan ja testataan tota nyt sitten, että onko se hyvä vai ei, mitä se lahjoittaja mulle toi. Siinä on makaronia ja porkkanaa ja puuroa ja sipulia ja soijakastiketta ja siliä ja kaikkea sen semmoista. On kyllä, ei ole mitään porvarisafkaa, että ei ole semmoista kuin tuolla seurahuoneella, mutta ei se mitään sinä tarvitsekaan olla. Että tämä on toki tosta hyvää ruokaa, että maistetaan se. Olipas hyvää ruokaa. Kyllä. Ihan siis ehdottomasti 5/5. Kyllä täytyy toivoa, että tämä naapuri tai kuka sitten olikaan tämä lahjoittaja, niin lahjoittaa jatkossakin. Mutta ei siitä tosissaan sen enempää. Sitä vaan, että näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä tähän.